vähän diskiä, kun pelataan kolmasia vähän Shadowia. Ei jumalauta, pakko saa restellä. En saanut. Helvetin perkele. No niin, ja sieltä ne tulee. Ai sä trinkettaa, mä oon vähän pulas nyt. No. Ei vittu, kun mä en pääse sinne. Lainaan DK. Noni otti vielä. 5. Noni. Sä käyt 1 DK helposti. Kyllähän otti vielä. En saanut säkkiä, perkele. Ei. Mene pois. Siis eikö sä uskalla tulla? Mitä tää tekee? En mä tiedä. Se osaa jotain. Parruskouli, haistaa paskaa. Tää on ihan huono. Ei vaan tää on huono. Chill pinch. Aikamoinen! Siis gladiatorirokuehan tää tässä. Mitähän leikit siellä? Leikki jotain vitu Hermanniin tossa. Uusi Rekful on syntynyt. Kato taas tuli! Tuoda noin. Joo. Oliks joku lähes? Vähän. Siis mä oon kattonut Kuidei. Näin se kuulemma tehdään. Mitä siellä tapahtuu? Mennään tolpataan ja odotetaan, että stealtti tulee. Ahaa. Ja sit niinku cheapshottii siinä, kun vaikka on niinku dottei. Ei nyt dotit vaan kiinnos. Kato tää. Toi oli kritti. Se oli Shadowstep vitun kaukaa. Eka juoksi niinku pois ja sit Shadowsteppaan siihen. Vittu miten nätti. Terveisiä. Se on servet. Kuoliko?